Remo täällä ja on tässä nostalgisessa Sly 2 läpipelussa jakso 7 aika. Sitten kun tää video tulee ulos, niin NHL 17 Suomen julkaisuun on alle viikko aikaa. Ja se menee sitä, että Sly 2 hoidetaan loppuun ennen sitä. Että päästään sitten niin sanotusti taas päiväjärjestykseen. No, tää nyt on ollut mulle tässä nyt viime aikoina päiväjärjestystä. Näitten tunnin mittaisten videoiden tekeminen. Mutta sehän on mulle tärkeintä aina, kuten te tiedätte, että näistä videoista saa toimivia kokonaisuuksia. Ei silleen, että jakaa samaa jaksoa osiin, pistää tosta noin yhden tehtävän kohdalta homman poikki ja jatkaa sitä eteenpäin. Ei, mä oon tehnyt niin tänne kaikkien jaksojen kanssa tähän mennessä, ja saman mä hoidan sitten myös tän jakso 7 kanssa, ja vielä myöhemmin jakso 8 kanssa, mikä taitaa olla viimeinen video ennen NHL 17, saatan olla väärässä, mutta joka tapauksessa Pohjolan kiusan kappale on siis tämän hoidon nimi. Kuinka asioita menee, en tiedä. Jakso 6:sta on aika vaikea parantaa, eikä tää siihen pysty, mutta tunnelma on kaiken kaikkiaan hyvin samanlainen, koska periaatteessa bossi on sama, vartijat on samoja, käytännössä samat fraasit kuin jakso 5 ja 4 välillä taas tässä. Mutta jakso 2 ja 3 oli siitä erilaisia. Siinä oli tunnelma hyvin erilainen, vaikka siinä oli samat asiat, samat bossit ja vartijat ja näin ollen. Joten jakso 7. Tästä lähdetään liikkeelle. Kanadassa oli asiat sekaisin. Väkivaltatapauksia tuli vastaan joka puolella ja revontulet. No, jotain niissä oli vialla. Eräänä yönä ne olivat kirkkaita ja toisena poissa. Nunavut Bayssä mä kuulin Jean Bisonin ja salaperäisen Arpeggion keskustelun. Jotenkin he olivat kaiken tämän takana. Ei Arpeggio oikeasti ollut siellä. Häiriöiden lähteen löytäminen oli helppoa. Seuraamalla valoja me löydettiin pohjoisesta valtava tukkisavotta. Pelkä kaadettujen puiden määrä kieli Jean Bisonin läsnäolosta ja että hänellä oli Clockworkin kynnet. Varkaiden käsikirjan mukaan kynnet pystyvät silpomaan teräslevyjä. Bisonin kaltainen taitava metsuri kaataisi metsän tunneissa sellaisella esineellä. Ne kynnet oli pakko napata niin Clockworkin tuhoamiseksi kuin ympäristön pelastamiseksi kehitykseltä. Maailma ei tarvitse enää miljoonannetta ostaria. Vähän ekomielistä. Mä en oo sitä vastaan. Ennen. Menace from the North. Ei. Pikos Kanada. Radiokiikarihommelusta alkaa saman tien, kun astun ovesta ulos muistaakseni. Tällä on niinku paljon rauhallisemmat musiikit kuin edellisessä ja nyt on ne pistetty noin revontulet tonne taivaalle. Kotkat näkyy jo valmiiksi, koska kotkat iskeytyvät jo saman tien kimppuun, kun eti veden turvatalosta ulos. Mutta aloitetaan hommat samalla tavalla kuin viimeisilläkin kerroilla, eli myymällä nämä kaikki hommelukset täällä. Mulla on taas mun äänimuistilappu kolikkomäärän tiellä. 3640 ja 6. jaksossa oli kultakimpaleita, kultaharkkoja, jalokiviä ja kaulaketjujakin jopa. Ja sitten noi aarteet. Okei. 11 suurta jalokiviä, noin 8,5 tonnia. Ja mitä? Kurkkuärähdyksestä ei edes ollut trofia? Toi on aika hyvä. Tosin, hei. Mulla on kyllä hirveästi rahaa näihin kaikkiin. Supistuspommi, energia ja en mä kyllä näillä millään tee juuri mitään, että anti olla. Joten siitä sitten vaan ulos taudutaan. Okei, tällä me tiedetään. Yksi. Arpeggion ilmalaiva on tulossa hakemaan akkua Jean Bisonilta. Ja kaksi. Me voidaan viedä Arpeggion Clockworkin aivot vain, jos me keksitään tapa hiipiä siihen alukseen. Mutta sitä ennen meidän pitää vohkia Jean Bisonilta Clockworkin kynnet. Aikaa on vähän ja tehtävä paljon. Totta, totta! Mutta kaikki ajallaan! Mä en näe tätä savottaa kartoista! Sun pitää tutkia savottaa ja ottaa tiedustelukuvia! Ne auttavat mun sensorit kohdalleen! Ei hätää. Mä hoidan kuvat. Jäätävää säätä odotellessani! Mä otin vapauden muunnella sun keppiäsi! Nyt sen voi jakaa kahteen osaan, jotka sopii kiipeämiseen! Kiipeä tuon jäälevyn huipulle. Hyppää ja aloita painamalla ympyränäppäintä. Oi, että ympyränäppäintä. Milloin kotkat hyökkää kimppuun? Aika nopeasti varmaan.
Mutta siis joo, tää ominaisuus oli siis vaan Sly 2. Ja sit 4. Mutta ei 3. tai 1. Ainakaan muistaakseni. No, ei siinä ole jäätä. Mutta mikäs tämä nyt sitten olikaan? Tiedustele sahalla. Ja tää paikka on aika vaikea jakaa osiin. On vaikea. Pulojen etsimisestä tulee yllättävänkin haastavaa. Mutta... Oho, olipas feili. Aloitetaan taas sillä hommalla, että etin ne pullot ja aarteet täältä. Ja mulla on taas se muistilappu kiinni näytössä, niin enpäs nyt taida unohtaa tätä. Ohitin tehtävän niin sanotusti, otan tästä omaani ekaa kertaa ja tästä itse asiassa toista kertaa. Noissa laivoissaan nyt ei tällä kertaa ole mitään, kun ei niihin oikein pääse nyt vielä. Ne on niinku tarkoituksellisesti eristyksissä muusta maailmasta vielä tässä vaiheessa. Samoin kuin nuo. Täällä on joku. Nää ääniefektit on taas vaihteeksi tosi loistavia. Tässä eskäjaksossa nämä langat pitelee hirveitä kasaa pulloja niskassa. Ja tuohan oli yksi näistä ovelimmista pullopiiloista. Älä tuota karhuilta vaan hirveä kasa plussia, vaikka se nyt nähtävästi koittaa härnätä mua. Otetaan sitten tää alue tästä turvatalon edustalta. Kuuluu kilinen ja sen verran, että tässä on pakko olla vartijan lisäksi pullo. Se olisi kuuluttu muutenkin. Tää ottaa se vaan pois. 8. Täällä piti olla. Muistaakseni... Oi, ehin just pois tieltä. 3. Siinä on toinen näistä tolppapulloista. Tuolla pullo tuolla nurkassa, mä tiiän sen. Mhm, missä kilisee? Tossa kilisee. Tässä kilisee taas. Okei. 14. Kuuluu kilinää. Sen on pakko olla juuri tuo tuossa. Täällä on pulloja. Niin, tässä kärjessä. Joo. Kuin sitten myös... Tässä näin. Oi, tuolla kärjessäkin. Ok. 18. Tuolla näkyykin seuraava kohde. Niin, tää joki on myös semmonen aika hyvä vedenjakaja tässä, että sen taakse kun menee, niin sitten on mennyt jo aika pitkälle. Tossa on esimerkiksi jo... Tässä kohtaa kyllä kilisee. Taas se on tässä jossain tolpassa. Ja tuolla on aare. Käydään sakemassa ensimmäinen aare. Vielä tässä kesken aarereissun haetaan vielä tosta yksi pullonen. Aha, tossa on myös pullo. Joo, otetaan pois vaan. Oi, tuolla on vielä lisää. Nyt menee kyllä liukille. Aha, mut huomattiin. Mut huomattiin, joo, Oi, aush! Sopivasti tänne ihan kärkeekin taas laitettu. Ja miten mä oon huomannut tota tuolla nurkassa? No, nyt huomasin. Käännys nyt siitä. Kaksi viisi jo. Ja loput taitaa olla... No, aika korkealla niinku tuolla päällä. Tästä on keskeltä vaan. Kukaan ei huomaa. Siitä ensimmäinen aar. Paljon tästä tuli? 6, 4, 7. Eikä siinä ollut edes aikarajaa. Aha. Pulloja ei näköjään enää radiokiikarit, ne on liian pitkällä tai jotain. Niin, tässä oli tämä aarre. 0,4,5 vaan aikaa ja turvatalo on tuolla, jotenka... Joo. No, well that backfired. Nyt ei enää kyllä backfireja tämän kanssa.
Laitetaan homma kotiin, onko tässä alamäki? On. Jotenka käytäis vähän varjoliukua vielä siihen, että siinäkin niinku hyvässä suhteessa. Ettei varmana vaan jää puolitiehen. Taas joku kotka hyökkää sieltä jonkun kimppu. Tässä oli aika rataa joku 754 pakko ole. 701. Se viimeinenhän on tuolla noin, eikä sitäkään enää näin kaukaa. 264 jäljellä siis, joten pitäisikö mennä sitten tonne ylös. Tai tonne majakalle. No täällä on ainakin yksi. Taisin vetää jo ohi siitä, mutta kuitenkin. No. Niin, täällä takana. Kaksi enää. Olisiko ne molemmat sitten tuolla noin? No, on vaan yksi keino ottaa selvää. No, olihan se sitten tossa. Okei. Kaikki pullot löyty, koska se vika on tuolla kärjessä, plus aare. Jotenka sitä varten olisi varmaan hyvä pistää jo musiikin äänenvoimakkuus takas täysille. Kilinä kuuluu jo musiikinkin läpi ihan niin kovaa, että huh huh. 30/30. Okei. 40 sekkaa. No. Clear the way. Ei saa osua ja... Joten täällä taas ollaan. Ja pakko juosta taas läpi. Nyt varo sitä kotkaa. Ei ehtinyt kotka tehdä mitään tällä kertaa. Kun viimeinen R7-jaksosta oli arvoltaan... 748. Joten sitten on varmaan aika lähteä pikkuhiljaa tehtäviin. Tiedustele Sahla. Kiva nähdä, että mun muunnos toimii noin hyvin käytännössä. Nyt tutki aluetta. Tiedustelutiedot kelpaisivat. Eli täällä on yhteensä 4 jatkopistettä. Selvä. En kai mä tätä tarvii. Tästä on hyvä kuva. Oi, täydellinen. Ois ollut jo valmiiksi. Sensorini löysivät langattoman yhteyden tohon laivaan. Sitä kai ohjataan tietokoneella. Elikkä jo tuolla sanalla se tietää sitä, että tässä on tietokonehommia tässä 7 jaksossa. Oh shit. Eiks tässä saa kuvan karhusta? Niitä lähtee radiosignaali. Eiks tässä saa jo kuvan tästä? Joo. Jean-Bisonin talo. Pedon luola. Pahuuden pesä. Ekologisen tuhon synnyinsija. Näitä fraaseja taas. Nopee. Pitkään. Okei, eiköhän se riitä. Mennään nyt itse asiaan. Suuntaa majakalle ja yritä päästä sisään. Yritetään. Tässä tulee nyt tää 7-jakson sisätilojen musiikki. Tämä musiikki on paljon semmoista salaperäisempää, paljon semmoista raskauttavampaa jotenkin. Tiesin! Sisäänkäynti oli lukittu sisältä! Tuolilla! Oikeesti! Tuolilla! Pelkkä katsominen saa mun pään pyörälle! Oho! Heikko mielinen. No, miksipäs ei? Itsekseen.
Ei hätää, Sean. Pystyt siihen. Metsurikisat kaipaavat enemmän mielenkiintoa, mikä houkuttelisi enemmän osallistujia. Napaa kymppi. Laitan Clockworkin kynnet palkinnoksi. Eiköhän osallistujia saa. Vaikka ketä minä huijaan, minä voitan niin kuin aiemminkin. Joo. Palaa turvapaikkaan. Meidän pitää puhua näistä metsurikisoista. Siitä tuleekin se teema. Itse asiassa mun mielestä se on oikeastaan vähän tässä jaksossa se, vaikka se operaatio on hyvä, niin silti niinku miettii, niin tää juoni on vähän keskinkertainen. No pojat! Jean Bison heitti tietämättään haasteen. Kun Clockworkin kynnet ovat palkintoina, olisimme hölmöjä, jos emme osallistuisi metsurikisoihin. Onneksi lumivyöryjen vuoksi läheiseen jääseinämään oli jäätynyt halonhakkuuopas. Sly, sä saat hakea sen kirjan. Siitä on varmasti apua. Lisäksi tiedämme, että Arbetsion ilmalaiva tulee hakemaan akkua. Päästäksemme sisään, me leikitään Troijan hevosta ja piiloudutaan akun sisään. Laitteen sijainti on kuitenkin mysteeri. Me tarvitaan sisäpiirin tietoa. Eli te kaksi saatte tunkeutua metsävartioiden salaiseen taistelukerhoon. Kaikki jäsenet ovat majakalla töissä. Ja jos voitatte, he varmasti puhuvat. Vaikka miehellä on ikää, Jean Bison ei ole hölmö. Meidän on salakuunneltava sen taloa. Varastaa paikantimet karhuilta ja järjestää ne sensoriverkoksi. Tehtävät ovat haastavia. Ilmalaiva on tulossa. Ruvetaan töihin. No en mä nyt tiedä niin haastavia. Ja itse asiassa jopa yllättävän niinku kuluneita, varsinkin kun tässä 7 jaksossa on se bugi, minkä ansiosta niinku pystyy tekemään kaiken näköisiä prosenttimuutoksia tässä tehtävässä. Niin mä tiedän oikeastaan nää kaikki niin hyvin, mitä nyt tapahtuu. Aha. Hauskaa, bugitti. Ensimmäisenä kuitenkin tuo Mörin tehtävä. Se on kaikista kivoin näistä ja samalla myöskin ymmärtääkseni kaikista nopein periaatteessa. No mitä sä siinä? You got no chance, bro. Taistelukerho. Puhun mukaan moni vapaalla oleva vartija menee mökille taistelukerhoon. Tästä tulee hauskaa. En olekaan taistellut sen Istanbulin keikan jälkeen. Taistellut? Se oli upeaa. Taistellut? Häh? Tää ihmettä. Eiks Mörri nyt oo taistelu niinku lähtökohtaisesti koko ajan? Sit tossa on toi jääpuikko, minkä oli tarkoitus pudota päähän tossa kohti. Kyllä mä nyt sen muistin. Mörri vaan tuli tänne sitä varten, että menee tynnyriin. En pääse taistelemaan ilman kunnon valeasua. Vanha hirvenpää hoitaa homman. Paitsi, että sä et pääse tuonne ylös. Piiloudu tähän tynnyriin ja mä lähetän Slain hakemaan sen pään. Siis tämähän on ihan brutaalia, että siis oikeesti, siis hirvenpää! Sly, jos sä saat haettua hirvenpään tulematta ilmi, Murray voi liittyä taistelukerhoon herättämättä epäilyksiä! Siis oikeesti, nää on hirviä ja niillä on hirvenpää täällä näin. Sitä on ihan järkyttävää kannibalismia. Jälleen tää tehtävä on kahdelta aspektilta loistava. Ensinnäkin stealth, joka nyt tulee tässä jo ilmi. Toisekseen se taistelujuttu on ihan kiva. Sen lisäksi tää on oikeastaan palkkapäivä taas vaihteeksi. Tämähän ei nyt oikein mennyt hyvin, mutta toistaiseksi se siis tietää omasta mielestäni parempaa palkkapäivää täällä, kun pystyy ryöstämään yhä vain enemmän näitä arvoesineitä. Kai se on se sahojen kattaminen kivaa puuhaa. Sitä oli kaikilla arvoesineillä. Nelinkertainen profitti tästä kaikesta. Ei kai sullakaan vielä ole. No, totta kai on. Nyt hoidetaan sitä kunnolla. Mä en tiedä. Pääteekö tästä niinku läpi periaatteessa?
No joo, pääsee jos vähän uhraa helttiin. Nyt ei ainakaan kannata mennä yli. Ei, ettei vaan olisi arvoesinettä siellä. Eihän tää nyt vielä ollu ohi. Okei, kamera. Kiitoksia tästä. Minä hänen pompin tuolla tavalla. No. Mitä sä teet, Sly? Nyt, please. Murray, koppi! Huuda vaan ihan täysin, kukaan ei kuule. Hei, älä keskeytä keikkaa! No! Kamut! Uskoko joku teistä voittavansa hirven? Vetoakin. Sopii mulle. Mulla ei ole paljon rahaa panokseksi, mutta ei ikinä häviä vieläkään tuokkaalle. Katsotaan. Taistelutankin ohjaaminen vaatii taitoa. Eikä vaadi. Ohjaa vasemmalla analogisella sauvalla ja kaasuta X-näppäimellä. Kerättyäsi panoksia, paina 4 näppäintä ampuaksesi. Tässä vinkki. Sä voit tähdätä vain, kun et liiku. Okei. Ekaks kerätään sitten näitä vähän. Nuohan ei voi ampua, vaan noi vaan haluu polttaa mut. Mitä sä seuraat mua? Oho. Onko hirveä kasa ammuksia? Eihän hirveä kasa ammuksia, kun täällä on vaan hirviä. No, onks mulla enempää? Tää taisi olla tässä. Mulla ei ole rahaa. Ehkä se ei haittaa. Riippuu vähän. Riippuu mistä? Siitä. Tiedätkö missä revontuliakku on vai et? Ja toi Mörin asento vielä. Semmonen, tiedätkö? Ai mitä? Musta ruutu. Heittääkö sinun tulos sieltä vai? Mut heitettiin ulos näköjään. Laaseri vai karhuluola? Karhuluola päättyy... No, jonnekin. Laaseri uudelleenohjaus päättyy tonne. Joo, otetaan laaseri uudelleenohjaus ensin. Joten se oli tässä. Mikä näyttää muinaiselta halonhakkuoppaalta, jota me voidaan käyttää kisassa. Valitettavasti se on jäätynyt jääseinämään. No miten me muka se saadaan? Odotetaan ilmaston lämpenemistä. Taas noi ekojutut. Tuota laaseria käytettiin kovien tukkien leikkaamiseen. Jos sen voisi tähdätä ulos ikkunasta sun avulla, mä voisin valjastaa sen energian sulattamaan jääseinämän ja vapauttamaan kirjan. Miten mä tähtään tällä? Tän seinän toisella puolen pitäisi olla vipu. Käännä sitä ja tule ulos. Tää on siis oikeesti käytännössä niinku tukkiutunut mun mieleen tää tehtävä, koska siis tää on niin nähty. Koska sitä bugiahan on tullut tekin yritettyä vaikka kuinka ja paljon. Sen myötä kun joskus Sly 2:n uudelleen pelaamismahdollisuudet eivät tyydyttäneet. Täällä oli holvi. Jos mä laskin oikein, ja mä lasken aina oikein. Yhdistelmän on oltava 5, 8, 3. Kuinka monta kertaa Bentley on sanonut tässä, että mä lasken aina oikein? Tässä on tämän pelin paras isku. Bentleykin sit sanoo sen ja tietää sen. Hei, toi on tosi upea! On. Se on kyllä niin upea, että pistetään tohon noin. Tässä kun mä hyppään tonne, niin se alkaa se Sean Bisonin kuulutus tuolta. Ja se alkaa aina. Se alkaa tässä aina.
Ja se on joku bugi, minkä myötä sitten pystyy aloittamaan sitä tehtävän niin periaatteessa aina uudestaan siihen, tai siihen tulee semmoinen merkintä, että olisi niin keikka kesken. Älkää unohtako sitä. Onnistuit! Laseri on tähdätty ulos ikkunasta! Nyt saadaksesi laserin osumaan jääseinämään! Sun pitää muuttaa sen suuntaa antamillani jääkristalleilla. Eli mä vaan menen sinne, mihin laser osoittaa. Laitan kristallin paikoilleen ja se heijastaa säteen toisaalle. Se halonhakkuopas on pian meidän. Hei vartija, hei. Kukas tänne? Kukas tänne? Tosi kannattavaa oli taas. Tässä tuli tätä kiipeilyreissua vähän enemmänkin tässä tehtävässä. Tän on vetänyt niin monta kertaa, niin tää kyllä vähän tuntuu jo siltä, että siis oikeesti vähän väsyttää tää tehtävä. Ja sitten vielä toisaalta myös se, että sehän tässä 7-jaksossa varmaankin saattaa ollakin just nimenomaan se, että kun tätä on uudelleen pelannut just tästä kohdasta lähtien niin monta kertaa, että tää vaan tuntuu niin käytettyltä ja kuluneelta, että siksi varmaan se 6-jakso suhteessa tähän tuntuu niin paljon paremmalta niin kuin ihan muutenkin vaan. Ei sitten tiedä, mikä siinä on tarkalleen, mutta voisin teorisoida näin. Sitten kun aikasyöksy ei pidä tossa, kun tulee toi animaatio, niin... No, nyt se pitää taas jonkin aikaa. Hei, näytetään nyt salamapyörä. Vitsi, se on mahtava. Hei, toi on tosi upea. Niin, ja sit tässä ei oo vielä näitä minkäännäköisiä jatkopisteitäkään tässä vieläkään. Joten minne se edes meni? Mä en näe tonne noin kauas. Mä oon ihan hukassa tällä hetkellä. Niin monta kertaa vetänyt tää, enkä silti muista yhtään, että minne mennä. Okei. Ja taas mennään ylöspäin. No onneksi tää nyt oli sentään viimeinen, kun muistuu toi, että se menee tuohon suoraan alas, kangistuu, kirkistyy, kohdentuu, mitä ikinä. Täysosuma taas vaihteeksi. Valmiina elämään. No taas jäässä. Ei kyllä varmana ehtinyt järvelle noin nopeasti. Tai no merelle, ihan sama. Piristy, Kamu. Me saatiin se opas. Eiku taitaa kyllä itse asiassa olla meri kyseessä, jos nyt ollaan ihan tarkkoja, mutta... Aha, taas. Ei mitään paitaakaan jäljellä. Toisaalta tää tehtävä nyt on sentään aika lähellä. Eikä tässä tehtävässä toisaalta sitä aikaa tarviinkaan. Tää on nyt naidu, tää on stelttiä. Mä olen aina valmis vakoilemaan. Ensiksi sä saat ryömiä karhuluolaan ja viedä tavarat. Hoituu. Sehän oli yksinkertaisesti sanottu, että karhuluola. Eikö Sly edes kyseenalaistanut yhtään, että mitäs ihmettä? Radiolähettimet ovat karhujen suussa. Sun pitää hiipiä sisään ja näpistää ne, kun karhut haukottelevat. Täh. Turvallista. Pysy kaukana säröilevästä jäästä. Siinä käveleminen herättää karhut. Mä pidän ton mielessä. Siis niinku ylipäätänsä niinku... Siis oikeesti, suussa. Mikä niitä niinku estää ottamasta sitä pois sieltä? Mä en tiedä, kun Slaiki ottaa sen noin helposti nähtävästi. Ai että, kun on steltti meininki.
Tämäkin varmaan voisi hoitaa lähtökohtaisesti aika syöksyllä aika nopealla tahdilla. Ai nyt mä tajusin, toi radio lähetti meidän ääni. Se kuulostaa ihan kuin joltain... No, siis... No miltä? Puhelimen pirinältä ikään peräti. En ihan ehtinyt. Ei ihan. Tämä jakso on vielä alkuvaiheessa. Tämä on vasta neljäs tehtävä. Ois, että melkein otin jo juoksuaskeleen tossa. Seurannan rakentamiseksi sun pitää laittaa radiolähettimet tarkasti valittuihin kohtiin. Jean Visionin tukikohdan ympärille. Kuulostaa helpolta. Kun sä olet kohdalla, aseta lähetin ympyrä näppäimellä. Eihän. Se on taas se maaginen näppäin käytössä. Joo, oo siinä. Kannattavaa. Perin. Ai, tässä oli paikka. Mä en edes tiennytkään. Onko kätevää? Ei se vaan kestä. Sisataayksitoista eetteriä metsää. Hulluja nää kuulutukset. Oikein silmä herkistyy sitä tuhon määrästä, jota pystyitte kylvämään. Aha, mä pääsen taas vetämään vähän nopeammin kuin tavallisesti. Vielä kolme, hetkinen, ai, tuolla noin. Pääs. Siitä viides. Okei, yksi jäljellä. Keikka suoritettu. Ja siitä sitten diaa. Hyvä homma! Verkko on toiminnassa! Luettuani halonhakkuu oppaan on selvää, että voittaaksemme metsurikisat, meidän on huijattava. Mä kehitin suunnitelman, jossa me tarvitaan kotkan munaa. Mikä onkin hankalampi homma. Ensin Murrayn pitää houkutella karhu tuhoamaan öljyputket. Tällöin putkissa paineistunut öljy syttyy ja sytyttää ilmavirtauksia, joita Sly käyttää liitääkseen kotkan pesään. Nappaa muna ja palaa turvapaikkaan. Kiitos Murrayn soluttautumisen taistelukerhoon. Me tiedetään, että revontuliakku on piilossa siilossa lähistöllä. Akkua pitää muunnella, jos me aiotaan päästä sen sisällä Arbetsion ilmalaivaan. Ensin me aiheutetaan oikosulku laivojen kaapeleissa. Sitten me murtaudutaan majakkaan ja katkaistaan virransyöttö akkuun, ettei se lataudu uudelleen. Sähköinsinööri taustalla uskallan sanoa, että suunnitelmalla on 97% mahdollisuus onnistua. Aika hyvin, eikö? Aika hyvin. Muistin myös ulkoa tuon, mitä kaikkea tuli sanottua. Olisiko Murray keikka ensin? Joo, aina Murray ensin. Vanha harmaa kasva. Hoituu.
Onks nämä mörin tehtävät niinku melkein samassa paikassa jopa? Jos me halutaan Kotkan muna, sun pitää ensin tuhota kaikki öljyputket. Se näyttää jykevältä! Möri on vahva, mutta nyrkit eivät pysty metalliin! Ei hätää. Näetkö tuon karhun tuolla? Hän on harmaa kasvo. Vartijat eivät välitä siitä, koska se on sokea, eikä aisti mitään. Paitsi että se haistaa. Jos tuo vanhus haistaa kalan, sitä ei pysäytä mikään. Käytä harmaa kasvoa öljyputkien tuoamiseen. Mutta mä en haise kalalle! Enhän! Miten mä voin houkutella sitä? Bentley on mennyt joen rantaan. Hän heittelee pommeja veteen, ja kalat lentävät taivaan tuuliin. Tuo on kyllä aika brutaalia. Niitä tippuu lähelle sun sijaintia. Eli sä haluat mun heittävän kalan öljyputkiin, että harmaa kasvo repinee palasiksi? Aivan niin. Voit jopa heittää kaloja vartioihin. Maku se kun paranee. Joo. Niin paitsi, että tässä pitää olla nopea, koska se seuraa. Hyvä homma. Vie harmaa kasvo seuraavalle öljyputkelle, houkuttelemalla se kalalla. Taas vaihteeksi näitä jatkopisteitä riittää täällä. Mä juoksen sua nopeammin, älä nyt edes yritä. Aha, tänne on niinku tarkoituksella pistetty 2 vartijaa. Mulla ei oo vielä paholaisen tuliisku. Aha. Se vähän sekoitti mieleni. Mielen sekoitin. Sieltä se etti lopulta reittinsä. Hyvin ettikin. Ai niitä oli vaan 4, mä olisin muistanut, että niitä olisi ollut jotain 6 tai jotain tyyliä. Siis nää ankat on ihan hulluja, koska nää kestää oikeesti 3 mörin iskua. Siis mä en tiedä, kestääkö mitkään muut. Totta kai niitä öljyputkia vartioidaan. Jean Bisonilta tuli käsky. Nyt tehdään näin. Karhu juoksee aika vauhdilla. Hän on jo matkalla. Tiedättekö te, mitä nyt tapahtuu? Nyt tehdään pieni juttu. Odotetaan ihan rauhassa. Ja kohta pitäisi tapahtua jotain kummallista. Hyvin tehty, Murray! Nyt kun öljyputket ovat auki! Hyvin tehty! Nyt kun öljyputket ovat auki! Sly voi lähteä liitämään majakalta! Toi on ihan hyödytön puki, mutta ihan sama. Otetaan noin Slyn tehtävät seuraavaksi, Bentin tehtävät viimeisenä. Mun on semmonen trendi ollut tässä viime aikoina, että se kumpi ensin, niin se on majakkamurto. Ai niin, mun on toi ihan tuolla. Toi kuluttaa ihan hirveesti paitaa. Hei Kamu, poimin noin kalat ja heitä ne öljyputkea päin. Ai niin joo, tässä jäi tämmönen bugi päälle, että kalat on yhä muodissa nähtävästi tämän tehtävänkin jälkeen. Tää oli majakkamurto. Eikä me siinä tapauksessa voida ruveta salamatkustajiksi! Eli mun pitää mennä sinne ja hajottaa se. Kuulostaa Murrayn hommalta. Itse asiassa tähän tarvitaan kaikkien apua. Etuovi on lukossa. Ja sä oot ainoa, joka pystyy kiipeämään katon luukulle. Sisällä hiivit takaisin alas ja avaa ovi. Me autetaan muussa. Selvä. Nähdään alhaalla. Selvä. Ja tästä pääsee suoraan. Niin, tämänkin mä kyllä tiedän myös. Tämähän näyttää hauskalta. Hyvin kiivetty, Sly! Sä pääsit luukulle! Mä pääsin jalokiveen asti. Ja tässä on siis niin sanotusti tämä päähommelus, mitä pitää toteuttaa. Ei,
Taas noi kirveet terveen. Miksi mä pystyn ryöstämään tota? Mitä tässä oikein siis pystyy edes pysyä stelttinä? Se ei tässä oikeesti pysty. Niinku pitääkö nää heittää vaan alas vai jotain? Kaipa sitten. Ei mä oikein muuta keksi. Tää vaikuttaa... Toi oli taas tosi järkevää. Sitten on kyllä aikaa, kun mä oon vetänyt tätä näin legitisti. Siis nää on oikeesti ihan hyödyttömiä nää kohdevalot täällä. Mitä niillä tekee, kun täällä pääsee loppujen lopuksi alas paljon helpomminkin. Niin, se pitää niinku johtaa saman tien niinku täsmälleen. Hei. Ai, siihen piti... en mä muista. Keittikamo! Mä hoidan revontulikeräimen! Se on romua minuuteissa! Se ei ole noin helppoa, Murray! Mä käännän virran suunnan tietokoneelta, kun sä käännät pääkatkaisimesta! Se antaa Slylle tilaisuuden kiivetä voimalinjoja ja ylikuormittaa järjestelmän ylhäältä! Ylös, alas, ylös, alas. Tänne pitäisi laittaa hissi. Joo. Noin, hyvä. Otit hyrrästä. Mitä te niinku ees teette? Mari vaan yrittää nostaa tota ja Bentley yrittää nostaa tota, ei. I don't get it. Kai ne jotain järkevää tekee. Kiipeä nyt, Sly! Tämä pitää kääntää pian takaisin! Niin! Tää on raskaampi kuin luulet! Okei. Okay. Taas tosta huomaa, että mitä on tapahtumassa. Siis... ihan varmana... Aha, tästä ei niinku pääse enää ylöspäin. Näin korkeille se ei syllä. Kaikki ankat taas hakkaamassa mua. Joo, sieltä tulee. Miten olisi? Tota, näin. Toi on niin ylivoimainen liike, kun toi voi hoitaa käytännössä kaikki vastustajat kerralla. Onnistuimme! Keräin ylikuormittuu! Hei, eikö tää pitäisi olla niinku koko jengin keikka? Kaikkien apua tarvittiin tässä näin. Sitten... seuraava heti perään. Voittaaksemme Jean Bisonin metsurikisassa, me tarvitaan Kanadan jättikotkien apua. Niiden pesät on tuolla jäävuorella. Näpistä yksi muna ja tuo se ehjänä turvapaikkaan. Me käytetään kotkan suojeluvaistoa Bisonia vastaan. Niin, kuulostaa helpolta, paitsi että mä joudun uimaan toista kilometriä jääkylmässä vedessä. Miksi uida, kun voit liitää? Toista kilometriä. Taas ne mittakaavat. Kaikki tulenarka-aines on syttynyt palaamaan. Eli liekkien synnyttämä ilmavirta antaa mulle lisää korkeutta. Muista vaan pysyä kaukana tulesta. Jos sä menet liian lähelle, harmaa karhu syö grillattua pesukarhua illalliseksi. Ihastuttava mielikuva, Bentley. On joo. Kunnon jerryä vaan heittelee. No joo. Lopetetaan kikkailu. Tää näyttää niinku tässä vaiheessa semmoiset, että siis niinku ei mihinkään. Mut kyllä se siitä nousee. Mulla on muuten... katos, mullahan on... aikasyöksyäkin sen verran, että tässä ehtii vetää keikan yllättävän nopeastikin jopa. Ja tässä tehtävässä niinku...
ei tarvii edes riittää se kantomatka niinku suoraan sinne Kotkan saarikkeelle asti, kun se ottaa se animaatio jo pienemmästäkin, että pääsee sinne. Tää on kyllä vaikee. Varo noita kotkia, ne näyttävät ilkeiltä! Näyttää. Kuten tässä näkyy, niin tällä kertaa kuitenkin pääsin niinku ihan legitistikin, mutta silti... Aha, paita loppu. Hieno homma! Jos sä saat kotkan mun lehjänä turvapaikkaan! Me voidaan kanittaa se varas verkossa! Miksei kaniteta varas verkossa sitä munaa? Maksaa varmaan hirveesti. Käy tässä hakee vielä toinen. Eikö se olisi kätevää? Ja tässä ei tarvi päästä edes turvataloa asti, kun se ottaa sen keikan suoritettuna jo siitä vähän nopeamminkin, mutta sitä ennen... Eikö teillä oikeesti on mitään? Köyhiä metsureita. Ja... Tää taisi olla tässä. Hyvin tehty, Sly! Ois voinut bugilla mennä tonne turvatalon sisään. No, hei. Tehdään vielä viimeinen vaihto ja Bentley tehtävä seuraavaksi. Viimeinen tehtävä ennen operaatiota. Laivamurto. Jos me voidaan luottaa Murrayn vasikkaan, akku on piilossa tossa siilossa. Matkustaaksemme siinä, meidän pitää purkaa revontuli energia. Kiinnittämällä laivan tartuntakoukun siilon kärkeen, me saadaan virta purettua pois akusta. Murray on valmiina heittämään sut laivaan. Laivalla mä hakkeron ohjauksen. Ja siirrän laivan tarpeeksi lähelle koukun ampumiseen! Okei, mä kiipeän siilon katolle ja kiinnitän koukut. Kuinka monta tartuntakoukkua me tarvitaan purkamiseen? 3 riittänee! Kun eka on kiinni, Murray ja mä viedään toinen laiva. Pysy sä paikallasi! Viimeinkin, mä sain helpon nakin. Tässä oli jotain bukeja, jos käytti tuota aikalukkua, jos tuli tänne suoraan episodi 8, niin... Saattoi tapahtua jotain ihmeellisyyksiä. Pitäisikö feidaa Murray? No, feidataan nyt Murray tällä kertaa. Oi voi. Nyt hakkeroimaan ohjaus! Sitten tässä oli näitä ainutlaatuisia, mitä ei muissa ollutkaan. Noi, jotka pudottelee noita ihme munia. Ihme tyyppejä. Ja ne kestää vielä monta osumaakin, kunnon tankit ikään kuin. Sieltä sitä tekeekin vielä vaikeemmin. Onneksi niitten noin ihme munat hajoo yköseltä, mutta silti tää on yllättävän vaikeeta. No en mä tiedä, tää mä oon kyllä niin monta kertaa pelannut jo sen bugin vuoksi, että ei kai tää nyt pitäisi niin paha olla. Kun ei pysty ampuun mitään, ne pystyy vaan jättää noita juttuja. Hakkeroit automaattiohjauksen hyvin. Laiva siirtyy paikoilleen. Mä olen jo siilon katolla. Ammu se koukku tänne, niin mä kiinnitän sen akkuun. Päästään vihdoinkin ampumaan pikkuhiljaa. Ekaa kertaa sitten episodi 1. Joo, ei mihinkään. Tää on ihan liian korkea. Tää on hyvä korkeus. Koukku on paikallaan. Teidän pitää hakea toinen laiva ennen kuin kukaan huomaa, mitä me tehdään. Oo. Tonne noin. Toivottavasti Murray pysyy mun perässä. Siis... Murray oikein haluu Bentleyä nähtävästi. Pitkä heitto on käytössä myös Murraylläkin nähtävästi. No. Toi kyllä aika awkward paikka jäädä niinku roikkumaan. Nyt täällä taitaa olla vähän enemmän jo näitä tankkeja. Joo, tuolla noin. I don't care. Vähän osuu, mutta ei se mitään. Oh. Puolet heiltistä mennyt. Täällä on jo tankkeja. Tää taitaa tulla ärsyttäväksi. No niinku liikkuu, jos menee tästä niinku puolelta toiselle. No ne kulkeekin yllättävän nopeasti. Onneksi nyt sentään ei voi ampua.
Kunhan vaan pitää se oikein saulan kohta, niin tuskin tässä nyt sen enempää aikaa menee. Munia täynnä vaan koko paikka. Häksimunia. Häksimunia. Mikä siinäkin laus. Taas liian matala. No. Toinen koukku on paikoillaan. Vielä yksi koukku ja tämä tyhjenee. Se on sitten tuolla noin. Pystyykö Möri seuraamaan mua tänne näin? En tiedä. Ei ole adrenaliinipuuskaan enää riittävyyksiä. Dun, dun. Ai ei pitäisi lähtökohtaisesti riittää tonne asti. Katsotaan riittääkö. Mä mietin, mitä tolle tapahtui. Ehkä se tykkää olla jäässä. No joo. Tossa oli niinku pakko tulla toi selostus. Se ei kai olisi tullut, jos mä olisin mennyt suoraan leijuntaripulla tonne. Tässäkin musiikki vaan koko ajan niin sanotusti kiihtyy. Pääsin vähemmällä heltin menetyksellä tänne asti. Tuolla päässä on nyt taas. Hei, mitä tuo pukittaa tossa? Vaan pistää munia tohon noin, eikä pysty liikkumaan. Toi on hyvä asia. Sale on. Ahaa, nyt sieltä tuli lisää, niin se väkisin työ sen pois sieltä. Ei se vaan yhä niinku jää vaan jumittaa siinä. Ihmeellistä. Hyökkää mun päälle jo pikkuhiljaa. Homma on kohta jo hoidettu. Laiva liikkuu ja tässä on tää, jos käyttää leijuntarippua. Aha. No ei paita riittänyt, mutta jos olisi käyttänyt leijuntarippua, niin sehän olisi näyttänyt oikeesti, että kuinka nopeasti tää laiva menee. Kun pelkästään hyppimällähän sitä ei huomaa. Ollenkaan. Jaha. Riviin kaikkien kanssa. Ja täällä oli se pisin matka liikkumiseen, kun toi oli nähtävästi ton linjan edessä. Ja tää oli kaikki tän linjan edessä. Ja kaikki on edessä joka paikasta. Nyt hoidat tän ykösellä. Please. Kyllä sä osut vielä. Oi. Noin! Kun akkukammio on tyhjä! Me ollaan valmiita menemään sisään. Eiks Laille niinku oo jotenkin epäterveellistä olla tuolla katolla? No, en mä tiedä. Dia-esitys varmaankin tästä luvassa. Metsurikisat alkavat pian! Huolimatta Murrayn halonhakkuu harjoittelusta, kukaan meistä ei pärjää Sean Bisonille hänen omassa lajissaan. Ikävä sanoa, mutta meidän täytyy huijata. Murray, sä osallistut halonhakkuun kilpailuun. Tee paras tulos ja odota Bisonin vuoroa. Kun hän hakkaa, mä tiputan kotkamunan hänen housuihinsa. Ja munan vanhempien suojelutoimien pitäisi häiritä häntä. Sly, kiipeilytaitojesi vuoksi mä ilmoitin sut jääseinämän nousuun. Me estetään Bisonia vetämällä hänet seinästä tartuntakoukuilla. Kukaan ei niinku huomaa. Ja lopulta mä edustan meitä tukilajuoksussa. Mun pyörömekaniikan tuntemuksella me tehdään nappitulos. Sly saa rasvata Bisonin tukit, joten hänellä ei ole mahdollisuuksia. Rasvata? Jos te olette valmiina, ei muuta kuin liikkeelle ja näytetään typerille metsureille, mihin me pystytään. Rasvata toi kuulosti valmiiksi semmoiselta, että plot twist odotettavissa. Tässä piti ostaa se herätyskello, mutta mähän olen ostanut sen valmiiksi. Niin meillä on täällä operaatio Kanadan turnaus. Okei, pojat. Mennään ja voitetaan ne kynnet Jean Bisonilta! Tää on tää. Yritä pitää matalaa profiilia, ettei hän vaan tunnista sinua. Niin joo, varmana ei tunnista. Nyt on kaikki taas mukana operaatiossa. Ja täällä on taas kaikki hommat niin kuin niin sanotusti valmiina. Valmiina ja väkevöityneenä.
Tukitkin on täällä jo valmiina. Ja näissä voi vaan seistä. Ja tässä kun on, niin kamera ei vaan liiku. Siinä on iso tukki. Ja nääkin täällä liikkuu käytännössä jo valmiiksi. Jos tulee tätä kautta Bisonia vastaan. Oh shit, mikä mega hyppy. Näittekö te toi? Mitään ei käy. Entä jos mä laitan laukaisin pommin sun päähän? Minne se vaan putos siitä pois? Ai että. Anteeksi herra! Me nöyrät metsurit haluttaisiin osallistua metsurikisoihin! Luuletteko voivainen voittaa? Clockworkin kynnet. Annan teidän kokeilla. Kunhan maksatte osallistumismaksun. Kiitos toveri! Me... Vain otamme paikkamme kilpailussa. Nauttikaa kun vielä uskotte voittavan. Sitä lähemmäksi voittoa ette pääse. Änä vuonna aloitamme haunhakkuun. Tää musiikki taas niin juhlallinen. Turnajaismusiikki. Pilkontuvan tukin ilman hienpisaraakaan. Laukaisin pommi jäi tonne. Pakko muuta kokeilla, koska mä epäonnistu tässä tehtävässä sen takia. Laita se kotkan muna Bijoniin, ja vihaiset kotkavanhemmat singahtavat häiritsemään häntä. Mulla ei niinku oo sitä edes niinku missään tehostimessa enää. Tässä reunalla on kyllä vaarallista kulkea, mutta ei, ne on vaan liian hitaita nuo kotkat. No siinä on ainakin kotkavaara. Ei pysty oikein liikkumaan. Toi tahtihan on niin kuin liin laiska, että huhhuu. Animaatio oli aika hyvä. 0-0. Mitä? Teidän on paras miettiä pisteitä uudestaan. Varmasti aioitte antaa minulle 10, eikö? Joo. Juoni on selvä. Ystäväsi osaa käsitellä kirvestä. Katsotaan, miten sinä pärjäät jääseinämällä. Joo. Pärjää elähän tässä. Ei se haittaa. Aika hyvin ruipelulta pesukarvulta. Katso nyt ja opi! Minä näytän, miten tosi mies kiipeää. Mitä sieltä tulikaan? Käytä niitä tartuntakoukkuja Visioniin! Sun pitää kiinnittää kaikki kolme, että saat vedettyä hänet irti seinämästä. No, tässä mennään. Tää on itseasiassa yllättävän vaikea. Miten tuokin osu, en tiedä. Ai se hyppäs niinku noin korkeille saman tien. Tää ei kyllä taida onnistua. Meni kyllä tiukille. Oho. Aika korkealta tuli alas. Näyttää siltä, että nostitte taas väärät kortit. Enkö koskaan kertonut tuomarista, joka viime vuonna antoi minulle vahingossa alle 10 pisteet? Tilanne on tasan ja vain yksi laji jäljellä. Harmi teille, että se on paras lajini. Tukkijuoksu kilpailu. Okei, näyttää helpolta. Mun pitää vain pysyä kuivana. Joo. On tää kyllä vaikee. Sitten Bentley on nää ekstra korkeet hypyt, minkä myötä
tää on, no sanotaanko selkeästi helpotettu. Keskellä kannattaa olla. Joskus tässä vähän niinku sekoo silmistä, että mitä kannattaa tehdä, koska niinku hahmotan hahmotan väärin. Jalkasi eivät liiku tarpeeksi nopeasti. Hahmotan väärin sen, että mitkä kääntyy ja mitkä ei. Totta kai mä sinkoan just sinne väärälle puolelle itteni tässä aina. Tää on varmasti vaan jostain todennäköisyyksistä kyse, mutta nyt ei oo varmaan aikaa alkaa laskea niitä. Nyt se meni vasemmalta puolelta. Se meni oikealta puolelta, se menee seuraavalla kerralla vasemmalta puolelta. Joo, oikealta puolelta. Joo, kai tää on sitten vaan todennäköisyyksistä kyse. Sä menit taas sinne, vaikka sun ei ois kyllä pitänyt. Nyt selvitään tästä vielä. Aha! Ja superhyppyjä. Käy tuuri myönnän sen, mutta katso nyt, miten kokenut metsien mies juoksi. Metsien mies. Hullua! Jean Bison on pelottanut tuomari Dean, ettei hän voi hävitä. Olet oikeassa. Heidät pitää vaihtaa. Okei, mä keksin tän nyt lennosta, mutta mitä jos mä käytän harhautusta ja houkuttelen tuomarit luolaan yksi kerrallaan? Sisällä te lyötte ne kanveisiin ja viette heidän vaatteensa. Nerokasta! Kun kaikki tuomarit on hoidettu, me voidaan vaihtaa vaatteet ja ottaa heidän paikkansa tuomaripöydässä. Sly! Sä voit hämätä tuomareita herätyskellolla ja houkutella heidät luolaan! Loista suunnitelma, Sly! Mutta sun pitää kiirettä, kun Jean Bison lopettaa juoksemisen. Aika loppuu, itsestäänselvyys. No Bisonin äänitehosteet on ihan hulluja. Mä kerran bukitin kutosjaksossa silleen, että se vaan alkoi toistaa niitä koko ajan. Se oli ihan crazy. Mitä jos mä käytän Tomia mieluummin? Joo, Tomi on se juttu. Ja aika syöksy kanssa. Ei oo totta, mutta on paita loppu. Siellä oli tuomari. Ei vähäks tylsää käyttää herätyskelloa tässä. On niinku näköjään pakko käyttää, että paita riittää. Tai no, siis. Loppujen lopuksihan niin tuon kyllä pystyis houkuttelemaan sieltä vähän nopeemminkin, mutta let's go with this shit. Tätä voi näköjään heittää koko ajan vaan. Eiku hetkinen, eihän multa ois loppunut paita, jos mä en käyttäis tota aikasyöksyä. Mitä yksinkertaisemmin nää hommat tekee, niin kaipa sitten on sitten sen parempi. Tää menee niinku tosi helposti nähtävästi. Kyllä. Mitä? Luulin, että te tuomarit ymmärrätte väärien pisteiden seuraukset. Hetkinen. Te ette ole tuomareitani. Pesukarhuja sen ikävät ystävät. No, jos te haluatte kynnet, ottakaa ne vain. Se ei osunut Bentleyyn. Täh. Oh, päätä särkee. Niissä kynsissä oli potkua. Sly! Mary! Herätkää! Joo, mä oon hereillä, mutta älä huuda. Mun päätä särkee. Oh! Kuka? Missä me ollaan? Mitä tapahtuu? Tää näyttää sahan ohjaushuoneelta. Bison heitti kai meidät tänne odottamaan kuulusteluja. Mä tosin haluan karata ennen kuin hän palaa. Näyttää siltä, että me ei mennä mihinkään, ellei... Ellei mitä? Ellet sä mahdu tosta reiästä. Kyllä, kai mahdun siitä. Mä menen alas ja vapautan teidät ulkoa.
Jos mä tarviin apua, mä soitan radiopuhelimella. Ehkä sä voit auttaa näillä sahanohjaimilla. Sillä välin mä voin yrittää murtaa ton oven. Ajan myötä mä ehkä saan jotain aikaan. Sovittu. Onnea, Bentley. Ja muista huutaa, niin mä voin auttaa sua ylhäältä. Bentley, ootko okei? Mä en näe sua täältä, mutta kuulin tömähdyksen. Ole mä! Annakko mä ensin vedän henkeä? Joo, kuka se siinä? Olisi pitänyt arvata, että surkea kilppari livahtaisi rotankolostakin läpi. No, mä pudotin lasini. Mä tulin hakemaan ne. En ole kauttaisesi. En ole tyhmä. Te olitte tajuttomina. Me vierailimme piilopaikassanne ja veimme Clockworkin osat. Hyvä kauppa. Petsu oli valmis maksamaan hullun paljon. Koko saalista. Hän nosti kynnetkin. Oh, shit. En odottanutkaan, että kaltaisesi voisi ymmärtää kaupan teon päälle. Te typerät kilpikonnat ette erottaisi metsää puilta. Aivan. Aika näyttää, miten typeriä me kilpikonnat olemme. Sly, mun käskystäni. Selvä. Valmistaudu, Bison. Angard. Okei, pähkinä. Ota murskaan nyt. Huuda, mitä vipua mun pitää vetää. Joo. Terä! Tässä pitää olla vähän niinku etukäteen menossa, koska toi tulee vähän jäljessä näköjään. Noi käskyt tästä. Hoidetaan tämä torakka. Sahat! Nyt ei oikein toimi. Tee se! Jep. Terät! Mä oon käyttänyt näitä tukkeja vielä kertaakaan. Tukit alas! Okei. Okay. Tässä on nää kaksinkertaiset terät. Näistä se ei vaan niinku voi selviytyä. Sitten kaiken lisäksi näiltä saa ihme plussiakin matkalla. Niin joo. Mä en voi iskeä ketään. Tää on vaan tämmönen taktinen johdattelutehtävä. Hyvä. Pudota tukki! Siinä. Terä! Ketyä dynamiittia. Aha. Sitten otetaan vähän stakes are higher. Näin pakko pysyä liikkeessä. Terä! Tää musiikki on varmaan koko Sly 2 paras varmaan. Tai no, hyvin mahdollista. Saha! Hyvä! Kultaan pojat, pistetäänpä tapulajen. Aha, näköjään se nollas ton dyniksen. Vaikka noin dynikset on kyllä aika pahoja vältellä. Pitää niinku pysyä liikkeessä koko ajan. Hei, eikö tää kohta tässä yksi isku enää? No niin, se oli siinä. Ole hyvä. Alus, löikö nelisilmäinen kiinni? Ovat muuttuneet. Taas kerran aivot lyövät lihakset! Bentleyn boss battle. Aika epic. Hyvä homma, Kamu. Se oli hyvin ajateltu. Älkää unohtako mua! Sä teit upeaa työtä tuon oven avaamisessa, Murray. Kiitti! Tuntuu jääkkua minuutin päästä. Okei, itse kehu saa riittää. Jos me aiotaan saada Clockworkin osat takaisin, meidän pitää nousta ilmalaivaan. Siiloakku ei ole kaukana. Ja sitten ohjataan taas Bentleyä. Hei, mullahan sattuu R2:ssa olemaan semmonen hauska adrenaliinipuuska, niin miten ois mulle valmiiksi näppäin pohjassa. Liikettä, se alus on tulossa. Niin kaikki vartijat on kadonnut. Aha, nähtävästi niitä oli silti jossain. Siinä oli jotenkin tämä jakso sitten. Selvä. Kunnon tiimityötä, vaikka siinä olisi tommonen
nahka laitettuna, niin silti Bentley pitää heittää sinne, koska tää on tiimityötä. Tää on Sly 2. Tää on niin... Tätä. Suljettua me itsemme revontulia, kun sisään tuli pimeää. Pari pitkää minuuttia me vain istuttiin pimeydessä. Kukaan ei uskaltanut puhua, etteivät Jean Bisonin miehet olisi huomanneet meitä. Aika tuntui pysähtyneen ja sitten se tuntui. Meidät nostettiin Arpension ilmalaivaan. Se oli niin outoa. Kaikki saaliimme oli varastettu meiltä. Clockworkin osat olivat mennyttä. Katsoessamme akun sisusta, me kaikki tunnettiin se. Epäonnistuminen. Mä halusin jo toimintaa. Mitä tahansa. Bentley yritti saada tilanteeseen jotain järkeä suunnitelmillaan, mutta Murray otti sen pahiten. Hän vain istui murjottamassa, kun vaunu katosi horisonttiin. Se oli Murrayn elämä. Tiesin, että meidän piti keksiä keino hyvittää se hänelle. How sad. Siis tää juoni, kuinka monta kertaa mä oon puhunut siitä juonesta, kun jakso 8. Toi otsikko on niin paras tolle jaksolle. Kaavastessa meni. 1.59. Mut siis, kun miettii, että miten niinku panokset koveni koko ajan 2, 3, 4, 5, sitten vähän laukes. Jakso 6 oli okei, jakso 7 okei, nää oli tämmösen jakso, mutta sit tulee niinku ihan täys plot twisti tähän loppuun. Ja sen kyllä tunsi tässä. Tää on ihan eri asia nytte. Ja ihan eri asiaa myös tarkoittaa sitä, että ihan eri videotakin myös. Joten tää oli tässä tältä erää. Viimeistä kertaa Sly 2. Se aika käytetään jakso 8. Joten se tältä erää tähän. Ja sitten hoidetaan homma loppuun.